kaikki. Mä olen Kalle ja tää on mun ensimmäinen Whisper-video. Ja mä ajattelin tänään tehdä sellaisen rentoutumis whisperingin. Vedä syvään henkeä. Hengitä rauhallisesti. Ja kuuntele hetki hiljaisuutta. Niin voit tuntea, kuinka pääsi alkaa rentoutua. Siitä rentoutuminen leviää ihanina aaltoina otsaasi ja tunnet, kuinka otsasi rentoutuu. Siitä rentoutuminen valuu poskiisi ja tunnet, kuinka ne rentoutuvat. Tunnet, kuinka myös nenäsi rentoutuu. Tunnet, kuin huulesi alkavat tuntua raskailta ja ne rentoutuvat. Silmäluomesi painavat yhä enemmän ja enemmän, etkä jaksa tai edes halua avata niitä. Tunnet, kuinka vasen olkapääsi alkaa rentoutua. Siitä rentoutuminen valuu käsivarteen ja aina kämmeneen asti. Ja kätesi tuntuu raskalta patjaa vasten. Ja kun nyt luettelen sormien nimiä, jokaisen nimen kohdalla sormi rentoutuu täysin. Peukalo, etusormi, keskisormi, nimetön ja pikkurilli. Tunnet, kuinka rentoutuminen leviää kämmeneesi ja kämmen selkääsi. Tunnet, kuinka oikea olkapääsi alkaa rentoutua. Siitä rentoutuminen valuu koko käsivarteen ja koko oikea käsivartesi tuntuu todella raskaalta patjaa vasten. Ja kun nyt alan luetella sormien nimiä, niin jokainen niistä rentoutuu täysin, kun kuulet niiden nimen. Peukalo, etusormi, keskisormi, nimetön, pikkurilli. Ja siitä tunnet, kuinka rentoutuminen leviää kämmeneesi ja kämmen selkään. Ja koko oikea kätesi tuntuu todella raskaalta patjaa vasten. Tunnet, kuinka kumpikin kätesi on todella rentoutunut ja tuntuu raskaalta patjaa vasten. Olosi on hyvin raukea ja rentoutunut. Tunnet, kuinka rintakehäsi alkaa rentoutua.
Siitä rentoutuminen valuu ihanina aaltoina vatsaan ja selkään ja rentouttaa joka ikisen lihaksen, joka voi vain rentoutua. Ja tunnet, kuinka koko yläkroppasi tuntuu todella raskaalta patjaa vasten. Olosi on raukea ja rentoutunut. Siitä rentoutuminen lähtee laskemaan lantioon ja tunnet, kuinka kumpikin pakarasi rentoutuu ja alkaa tuntua raskaalta patjaa vasten. Tunnet, kuinka vasen etureitesi rentoutuu. Ja rentoutuminen valuu myös takareiteen ja koko reiden alueesi on täysin rentoutunut. Tunnet, kuinka rentoutuminen valuu pohkeeseen ja rentouttaa sen täysin. Jopa polvesi rentoutuu. Tunnet, kuinka jalkapohjasi alkaa kielmöidä ja se muuttuu rennoksi. Jalkoihisi virtaa lämpimiä aaltoja ja olosi on todella lämmin. Ja tunnet, kuinka jalkapohja rentoutuu. Myös jalkapöytä ja jokainen varvas muuttuu täysin rennoiksi. Ja huomaat, kuinka koko vasen jalkasi tuntuu raskaalta ja rennolta patjaa vasten. Sinne virtaa lämpimiä aaltoja ja olosi on hyvin lämmin. Tunnet, kuinka oikea reitesi alkaa rentoutua ja muuttuu todella raskaaksi. Siitä rentoutuminen valuu kuin sadepisarat ikkunaa pitkin takareiteesi ja rentouttaa sen. Ja koko reiden alueesi tuntuu todella rennolta. Tunnet, kuinka rentoutuminen menee lämpiminä aaltoina pohkeeseesi ja pohja muuttuu todella raskaaksi patjaa vasten. Tunnet, kuinka polvikin rentoutuu. Siitä rentoutuminen laskeutuu jalkapohjaan ja jalkapöytään ja rentouttaa ne täysin. Tunnet, kuinka joka ikinen varpaasi rentoutuu ja sinne virtaa lämpimiä aaltoja. Koko oikea jalkasi tuntuu todella rennolta patjaa vasten. Olet täysin rentoutunut. Olosi on raukea ja todella rento. Tunnut raskaalta patjaa vasten, kuin uppoaisit aina syvemmälle ja syvemmälle siihen. Nyt, kun olet täysin rento, kuuntele hetki hiljaisuutta.
Se rentouttaa sinua ennestään. Ja tunnet koko ajan olosi rennommaksi ja rennommaksi ja uppoudut syvemmälle ja syvemmälle patjaan.